Jere PVP, totta kai. Suomi 101, okei, okay, let's go. Suomi on nuori ja kokenut maa. Suomi on maa, jossa elämä ja apua saa. Ruokaa ja mahiksi tehdä asioit. Suomessa eletään, kuulutaan pohjoiseen eikä etelään. Suomi erottuu muista maista. Yksi maailman onnellisimmista maista. Yksi vaikeimmista kielistä. Yksi rauhallista maista ja siitä olen ylpeä. Jääkiekko on lähellä sydäntä. Vaikka siinä ei aina pärjätä, pesäpallo on myös meidän juttu. Olla luonteeltaan rauhallisia, joskus jopa hyvin ujoja. Kun tehdään töitä, niin tulee hyvin tuloja. Kaupassa käydään ja kesällä grillataan. Olla villei, mut myös usein chillataan. Pääkaupunki on Helsinki, siellä on aina äänekäs meininki. Suomessa on lantee, eli maaseutu. Jos tunnet Suomen hyvin, niin on helppo sopeutua. Lipussa on sininen risti ja valkoinen tausta. Lipusta on tehty varmasti monta maalausta. Ollaan oltu oma maa jo 101 vuotta. Soditti, mut ei suotta. Sauna on tuttu ja meiltä tärkein juttu. Meidän kulttuuri on tärkein meille. Respekti aina sotaveteraaneille. Ilman niitä ei olis oma maa ja olis oma laki. Suomi 101, Suomi 101. Nyt on 2018 eikä 91. Suomi 101, Suomi 101. Nyt on 2018 eikä 91. Yeah, okei, okay, yeah. Okay. Kiitos kaikille, jotka kuuntelivat ja katsoivat videon. Te olette parhaita. Ja Suomi totta kai myös. Ja se on morjens.